työskentelen nukkuvaa, kun yöhoitaja on kierroksellaan. Mä olen jotain ihan muuta kuin yleisesti kuvitellaan. Koko elämäni pidin huoltoasemaa, nyt saattohoidossa odotan vain noutajaa. Makaan paljon valveilla ihan yksinäin, vaikka mun lapset käyvät melkein päivittäin. Minä olen hän, mies joka murhasi Kyllikki saaren. Isojoen ihmissusi, jota ei koskaan saatu kiinni. Minä olen hän, mies joka murhasi Kyllikki saaren. Vien salaisuuden hautaan asti, vaikka tää on raskas lasti, sen ymmärtää jokainen. Nuorena miehenä tyttöjä niin kovasti ihailin ja pelkäsin. Seurakunnan hartaustilaisuudessa näin myös Kyllikin. 17-vuotiaana kauneimmillaan oli nuori tyttö huvilla hameessaan. Se oliko suunnitelma vai vahinko vaan? Minussa ei ollut silloin kaikki kohdallaan. Minä olen hän, mies joka murhasi Kyllikki saaren. Isojoen ihmissusi, jota ei koskaan saatu kiinni. Minä olen hän, mies joka murhasi Kyllikki saaren. Vie salaisuuden hautaan asti, vaikka tää on raskas lasti, sen ymmärtää jokainen. Isojoen ihmissusi, jota ei koskaan saatu kiinni. Minä olen hän, mies joka murhasi Kyllikki saaren. Vien salaisuuden hautaan asti, vaikka tää on raskas lasti, sen ymmärtää jokainen.